Ei kaikki ihanat lukijani, hyvää sunnuntai-iltaa ja tervetuloa seuraamaan Shadow Lifein ensimmäistä videopostausta. Eli giveaway päättyi eilen ja tänään on sitten aika arpoa onnelliset voittajat. Eli otetaan tämä tällä. Vedetään hatusta tekniikalla, eli täällä on teidän kaikkien nimet. Paperilappu sinne. Näin. Ja ensimmäisenä arvotaan tämä meidän pääpalkinto, eli miniattu. Näin. Ja katsotaanpa kelle se menee. Sekoitellaan. Tuosta. Onnea Werewolf. Näkyykö? Ja seuraavaksi arvotaan tämä sininen kaulanauha. Katsotaan kelle se menee. Eri puolilta. Ja siitä taas yksi. Onnea Jens. Ja viimeisenä sitten vuoroon tämä punainen kaulanauha. Jos me sekoitellaan tuosta. Sen saa Iida. Paljon onnea kaikille voittajille. Te voittekin laittaa mulle yhteystiedot sähköpostilla tuolla alla olevaan osoitteeseen, niin postisetä tuo teille sitten paketin. Ja mitäs muuta? No, kiitos teille kaikille aivan ihanista kommenteista, mitkä tuohon giveaway-postaukseen tuli. Oli mukava saada palautetta ja mukava kuulla, että tykkäätte minun jutuista, ompeluista, asuista, kaikista muustakin höpinästä. Ja postaustoiveita tuli kans muutama, eli toivottiin meikkitutoriaalia, sen kyllä teen, en vain tiedä vielä miten, varmaan videolla. Ja myös toivottiin esittelyä minun vaatekaapista, minun pitäisi siivota se taas, teillä se ehkä näkyy taustalla, se on aivan sekaisin taas. Ja nyt kun on kesä, niin totta kai fotosuutteja on taas. Asukuvia voin ottaa, kun ei enää tarvitse verhoutua, päästä varpaisiin, kauheisiin villavaatteisiin ja muihin saa oikeasti pistää mekon ja korkkarit ja tukan hienosti ja kaikki. Jes, ihana kesä. Ja ompelujuttuja on tulossa. Ompelukone on taas laulanut. Ja totta kai kesällä on erilaisia tapahtumia, eli menen käymään Tuskassa ja Animeconista. Animeconista tulossa sitten taas cosplay-juttua pitkästä aikaa ja yritän teille tankojuttujakin taas tässä pitkästä aikaa postailla. Tänään juuri sain stakeen takaisin kotiin ja viikonloppuna ajattelin pystyttää sen tuohon takapihalle ja aiheuttaa naapureissa pahennusta. Kiitos teille kaikille, oikein mukavaa ensi viikkoa ja palaillaan taas!